Samsungin puhelimesta katsottiin reittiohjeita, oli Omnian Samsungin vanha puhelin, niin siitä yritettiin katsoa Googlen kautta, niin oli se melkoista reissaamista, mutta kyllä siinä oppi kuitenkin. Että. Jos saatat Euroopan rataverkon ja Suomen rataverkon, niin on silleen, että oho, on vähän tiheyseroa. On siinä vähän joo, että kyllä siinä sai olla vähän aikaa ihmeissään. Ja. Mistä sulla tuli tämä idea niin kuin alkuun tavallaan, että reissujuna, niin mistä sulla niin kuin tuli se, että hei nyt tämmönen? No se avautui yhdellä Helsinki-Rovaniemi, tai siis oikeastaan Rovaniemi-Helsinki yöjuna matkalla, jolloin siinä kavarusten kanssa päädyttiin semmoiseen aika niin kuin tyhjään vaunuun, tai oikeastaan vaunuun, jossa ei ketään muita ollut. Pantiin siellä vähän niin kuin omat bileet pystyyn, siihen riittää kaiutin ja viinipullo. Ja sitten ruvettiin niin kuin visioimaan, että mitä kaikkea junassa voisi olla, ja sitten tavallaan herättiin, että niin, mutta mitään näistä mahdollisuuksista ei ole Suomessa otettu haltuun. Sitten mä rupesin tutkimaan, niin maailmaltahan löytyy kyllä elämysjunayhtiöitä. Tietenkin tunnettu on idän pikajuna ja niin poispäin. Mutta niidenkin tarjonta keskittyy aika